saatu myöskin olla onnekkaita, että me on saatu seurata läheltä aika mielenkiintoista taivalta, jota Katja ja Larisa on tässä mennyt. Ja ajateltiin niin, että pikkasen vielä kysellään, sä oot jo aika moneen paikkaan vastannut siitä, että kuinka Larisa sulle sanoi, että susta tulee olympiaurheilija joskus ja niin edelleen, mutta me voitaisiin vähän vielä lisää kysellä. Ja ensimmäinen kysymys oikeastaan olisi se, että koska sä itse uskoit oikeasti, että sä pääset olympiakisoihin mukaan? No, tälleen mietin, niin kyllä mä oon aika koko ajan uskonut periaatteessa, että se on ihan mahdollinen. Mutta viimeisen parin vuoden aikana siitä on tullut oikeasti sellainen, että mä pääsen sinne. Entä koska Larisa, oliko se heti ensisilmäyksellä vai miten se meni? Just silloin kun mä olen eka kerta sanonut, että Katja Rio on sun olympialaiset, mutta ei vitsi tietysti, että koko ajan matkan varrella tulee semmoisia juttuja, että mitä jos ei onnistu ja mitä jos ei tule ja kaikenlaisia loukkaantumisia ja kaikkea. Että kyllä, mutta sitten se vaan pitää tehdä työtä itseäsi kanssa ja sitten voimistelijan kanssa, että uskotaan ja tehdään kaikki, että se onnistuu. Että ei voi olla onnistumatta, jos teet kaikki ihan sydämellä. Juurikin näin. Sitten kiinnostaa se, että kun mä monta kertaa katsoin täällä, kun Katja aina hoipui tuohon suurin piirtein väsyneenä tuohon lounaalle tai jotain, ja nyt on tehty taas kova reeniä, niin mitä silloin, tai mitä ne hetket on silloin, kun vähän niin kuin usko joutuu koetukselle, niin mitä sä silloin teet, vai onko niitä hetkiä edes? No, tietenkin niitä on ollut tosi paljon matkan varrella, että monta kertaa tuolla taitosalista jo kävellyt pois itkien ja istunut tässä reunassa, mutta aina Larissa on löytänyt oikeat sanat, joiden avulla ollaan sitä jatkettu eteenpäin. Mitäs valmentaja sanoo, miten urheilija kannustetaan silloin, koska kyllä jokainen täysjärkinen joskus miettii, että onko tässä mitään järkeä, että työtä joutuu tekemään ihan älyttömästi, niin mitä valmentaja tekee silloin kannustaakseen? Ihan kaiken. Ihan kaikki, mitä on mahdollista tehdä sillä tavalla, että yrität eri keinoin, että mikä naru nyt voi tehdä, että se oikeasti tulisi toimimaan. Mutta kun meillä oli olympialaisten aikana myöskin yksi sellainen, että minulla on varmaan ihan hullu maine tässä Suomessa, että hullu valmentaja, mutta olenkin varmaan hullu. Eli mennä myöhemmin nukkumaan ja herätä myöhemmin, niin ei se sitten ole niin vaikeaa. Larissa me oltiin tuolla 8 työllä, itse ruokaa laitetaan jääkaapissa, itse hain lämmitin ja sen jälkeen Larissa ja mentiin ennen ruokailuun ja vesi oli sellainen, että Larissakin joutuu. Ja kello oli silloin? 2 yöllä olisi. Miten Larisa, miksi teit tällaisen ratkaisun valmentajana, että päätitte, olisi voinut toisenkin tehdä? No, koska mä olen ihan äsken sanonut, että olen hullu. Koska mä ajattelen, että minun on tehtävä ihan kaikki, että voimistelee siellä paikan päällä. Että hänellä on mahdollisimman hyvä ja mukava olo, eikä hän mieti siitä, että voi vitsi, mä oon niin väsynyt, koska mä haluan nukkua tai vastoin. Mä oon ainakin yrittänyt tehdä ihan kaikki, mitä minä voin tehdä, ja jopa sitä, mitä mä en voi tehdä. Mun mielestä mä olen onnistunut. Ja onneksi mulla oli semmoinen urheilija, mitä on uskonut ja oikeasti tehnyt sitä. Vähän itkien toisaalta kaikkea, mutta teki ihan sitä, mitä sille käskettiin. Joo, no vielä sitten varsinaisesta kilpailutapahtumasta, niin kuvaile nyt jollain tavalla. Urheilutoimittaja kysyisi, että miltä nyt tuntuu, mutta miltä silloin tuntuu, ja vähän katsotaan kohta sun suoritus 11, niin kuvaile nyt vähän vielä sitä, että minkälaista se varsinainen olympiaurheilu sitten oli. Me tultiin sinne kisakylään ja me mentiin heti katsomaan televisiolkisoa, me mentiin sinne katsomaan ihan ylös. Sitten mä sanoin Larissa, että kun mä olin tuolla testevetissä alueella, niin ei se näyttänyt näin isolta. Sitten mä alkoin jännittää siinä kohdassa hirveästi ihmisiä ja sitten mä ajattelin, että mä oon kohta yksin tekemistä. Sitten kun mä menin alueelle, niin mä voin sanoa, että ei siinä kohdassa enää niin jännittänyt yhtään. Tunsin kaikkia kannustuksia ja luotin siitä, mitä mä oon Larissan kanssa tehty. Ja kyllä mä olen aika varma ollut.
toimitusjohtaja pongasi sinulta sellaisen lausunnon, jossain vaiheessa olit sanonut, että jännitti, mutta tätä on tehty niin paljon, että se menee, niin pitääkö se niin paikkansa? Entäs hei, sitten valmentaja. Mäkin olen nähnyt olympiakisoissa valmentajia, jotka on siellä ensimmäistä kertaa, niin urheilijoita jännittää aina, mutta myös valmentajille on aika tiukka paikka, niin kuinka Larisa Grödina vaan selviytyy tästä niin, ettei hermostuttanut urheilija lisää? En tiedä. Miten mä oon selviytynyt, mutta jotenkin olen selviytynyt. Mutta itse asiassa niin kun just testiventin aikana ja just ennen testiventin niin kun just se työ ja koko se päivä ennen kuin kisa alkanut testiventissä jännitti ihan hirveästi, ettei ole kädet värissä, mä en pystynyt nukkua ja oli ihan kamala. Ja tässä mä olen ajatellut, että miten mä voin mennä urheilijan eteen ja näyttää, että minä olen niin kun jännittynyt ja että niin kun hän heti aisti, koska mun voimistelijat on aika läheisiä. Ja ne tunti minut, että ihan ekasta silmauksesta, että kun mä tulen salille ja ne näkee, että he on huonolla tuolla ja paremmin, että ei tehdä mitään huonoa. Ja sitten mä ajattelin, että siellä se ihan varmasti aisti, mutta se katsoi mun silmin ja sitten se aisti, että no se on ihan kauhuissa, että mä en pysty tekemään yhtään mitään. Ja sitten, no mä oon jutellut, mulla oli taustajoukko, kenen kanssa mä oon voinut jutella ja sanoa kaikki äänen, että yleensä mua ainakin auttaa se, että mä puhun äänen. Ja vaikka mä en kuule mitä toiset sanoo mulle, mutta mä kuulen oma ääni ja siinä samassa omat tunteet paljastuu tavallaan, vaikka joskus tuntuu, että itse mä voin sanoa, että minä pelkän ihan hirveästi. Mutta sitten mä uskoisin myöskin Katjan ja mä uskoisin siihen, että hän tarpeeksi vahva jo, että hän kyllä pystyy tekemään hyvin. Mä ajattelen, että mun on pakko myöskin uskoa itseään, että minä olen myöskin tarpeeksi hyvä, koska hän on päässyt jo siihen. Ja olympialaisissa ei ole jännittynyt niin paljon, mutta tietysti oli pieni jännitys, mutta siinä mä ajattelin, että me ollaan jo täällä, että me emme ole olympialaisissa hakemassa mitalit, että meillä ei ole siinä niitä paineita, mutta tietysti mä tiesin, että niin paljon ihmisiä seuraa ja katsoo ja että mulla oli tosi tärkeää, että me onnistutaan. Ja kyllä sitten testiventissä, kun mä tulin hallille ja näin Katja, ja silloin niin rentoudun heti, koska siis alkanut se tekeminen, että periaatteessa niin samat jutut, mitä mä olen tehnyt aina, ja ei tarvinnut muuttaa mitään. Ja sitten vaan niin luottavaisella mielellä mentiin silloin ja olympialaisissa just samalla tavalla. Et kyllä mä uskoisin, että Katja pärjää, mutta just sen ekävälinen jälkeen, kun se oli aika vaikea, kun yleensä vaikea aloittaa. Kyllä mulle oli se todella iso, hieno tavallaan kokemus siitä, että Katja on pystynyt tekemään näitä ilman isoja virheitä, eikä jännittyneenä niin paljon. Hän oli aika vapautunut siinä ja periaatteessa se, mitä me ollaan toivonut ja mitkä meillä oli omat tavoitteet. Et meillä ei ollut tavoite saada mitään tai päästää nainen, joka nyt siis 16 vuoden tauon jälkeen on päässyt edustamaan Suomea rytmisessä voimistelussa. Ja meillä on sinänsäkin historiallinen tilanne voimistelussa, että 2 edustajaa voimistelussa jahdissa eri lajissa, eli Oskar Kirmes oli tuolla aiemmin telinevoimistelussa mukana ja nyt sitten Katja Volkova rytmisessä voimistelussa. Tätä ei ole koskaan aiemmin Suomen olympiahistoriassa tapahtunut. Ja nyt päästetään sitten Katjan keinojen kanssa vauhtiin. Hieno attityyppiryötti heti alkuun. Tästä on hyvä jatkaa. Ja myös tuo riskiheitto onnistui. Tässä Katja tanssillisia nopeita askeltarjoja. Ihanan vapautuneen ja rohkean näköisesti Katja esiintyy tuolla isolla areenalla.
kiinni. Upeaa! Muutama kommentti. Pakko saada tämmöinen wannabe-asiantuntijan silmiin näytti, että ei ollut mitään virheitä, mutta mitä sä itse sanoit? Kyllä aina löytyy. Ja niitä valmentajia? Mä en sano virheistä, mä sanon siitä, että lähtötiellä mun mielestä oli vain. Koska meillä tapahtui niin kuin pari semmoista juttua just ennen lähtöä, että siellä oli yksityinen sanonut niin kuin tärkeä juttu. Toisaalta mutta vähän asiat on niin kuin siinä tilanteessa. Siis mun mielestä oli aika hermona niin kuin siihen lähteessä. Lähtö oli vaikein ja myöskin kun meillä on isossa kisassa ennen olympialaisessa EM:ssä on käynyt silleen, että he on pudottanut ensimmäinen heitto rajan yli. Se oli todella iso virhe ja mua jännitti tosi paljon se alku. Ja myöskin meillä on monesti lopussa, kun se ihan viimeinen heitto pitää ottaa kiinni ja tehdä loppu, siellä on myöskin monessa kisassa ja testiventissäkin on käynyt virhe. Eli siinä mielessä niin kun se loppu myöskin, kun koko ohjelma meni niin hyvin, että se loppu jännitti myöskin siinä, että saako sen oikeasti nyt kiinni. Että toi oli tosi hyvä ohjelma kyllä. Kai sä nyt oot tyytyväinen tuohon kuitenkin. Okei, hei, mä tiedän, että teillä muilla jatkuu siellä ohjelmaa vielä, mä voitais jututtaa vaikka kuinka kauan. Mä ehkä voimisteluväline, joka on tekemisissä lajin kanssa, jossa on niin todella haasteellista päästä eteenpäin, niin mun mielestä Katja, tää on myöskin toisen olympiaurheilijan isä, Oskarin isä myöskin, tai annetaan pienet aplodit myöskin Matille. Päästelmaa tässä kirjoitukset ja ansaittu loma. No, anna edes pieni vinkki siitä. Kaikkia mahdollista. Hyvä. Me lähdetään sitten. No okei, mä annan tästä. Mä haluaisin oikeasti kiittää joka ikistä ihmistä, joka on ollut tässä matkassa ja ilman teitä tää ei olisi onnistunut koskaan. Yhdessä niin kuin joustavuudesta ja kaikista, niin kuin täällä oli oikeasti kumpottiin, mukaan itse hakee ruokaa jääkaapista ja munkin tavallaan niin kuin työ oli niin kuin paljon helpompi ja niin kuin sen takia se on onnistunut, että mulla oli vapautettu niin kuin mun työaika siihen, että mä saan Katjan kanssa tehdä. Että kiitos teille todella paljon kaikille. Kiitoksia. Joskus kun mä katsoin sua tuossa, niin kuin mä sanoin, että sä oot joskus aika väsynyt. Toivottavasti kotona ei ole ihan niin väsynyt sitten, kun sä oot täällä. Mutta hei, seremoniat. Tiina, ole hyvä. Ja tästä eteenpäin niin mennään, Katja saa aloittaa, siellä on kakkukahvia ja pääsette muutkin kahville. Ja vielä Kisakallion puolesta niin kiitetään teitä molempia. Meillä on ollut tosi mahtavaa, että on saatu olla mukana elää tässä, opettanut myös meitä paljon kovasta ammattitaitoisesta työnteosta. Ja kiitoksia. Mä tiedän, että siellä on monia muitakin ihmisiä, jotka on tehnyt tosi paljon teidän eteen. Se on hieno. Myöskin kun puhutaan innostavasta ja ilmapiiristä, kyllä se on tosi tärkeää, mutta valmennuksessa on tosi monet sellaiset hetket, mikä ei todellakaan innostavaa eikä yhtä hauskaa, mutta sitä on pakko tehdä ja sitä kautta on pakko mennä. Että valmentajalla pitäisi olla kyky innostaa ja niin kun kannustaa ja antaa motivaatiota myöskin niissä. Екатерина Волкова из Финляндии тоже попала на тестовый турнир, будет отбираться на Олимпийские игры. Тренирует ее Лариса Гридунова, бывшая гимнастка из Украины, а потом в сборной она была у упомянутой уже нами Марины Фатеевой и Натальи Лощинской, которая сейчас является судьей. Она тоже тренировала ее. Чемпионка Европы была в свое время. Тренируется в клубе «Элизе».
Хотя тренер говорит, что особых условий для тренировок в этом клубе нет. Там одновременно 4 ковра, вернее, 4 тренера одновременно занимаются, включая свои магнитофоны, поэтому они предпочитают уезжать на базу. Есть такая база под Хельсинки, и там есть помост, и большую часть времени для подготовки проводят. Хорошо, что есть на база, самом да. деле это такая спортивная база. Композиция была выполнена под музыку группы System.